tämmönen lyhyt Valkaround video tästä vuosimallin 22 Lynx Rave RE:stä. 600R E-tekki, ruiskukone totta kai, voimaa kuin pienessä kylässä. Erittäin komeat yksityiskohdat tälle kaudelle. On vaihtunut nämä sukset tähän, siellä on uusi PPS3 alusta ja sitten tämä design on tässä vähän muuttunut, että on vähän harmaata yksityiskohtaa. Kelkka näyttää erittäin räyhäältä, tämä Lynxin ilme on kyllä semmonen, että tämä tulee ja kyllä menee ryminällä ihan minne vaan. Ja mitä muita tässä uutuuksia nyt sitten onkaan, niin tosiaan niin kuin totesin, niin tässä on tämä PPS3 alusta. No, en osaa sanoa siitä mitään muuta, kun hyvältähän se tuntuu. Täällä löytyy nämä linkkukiinnikkeet vakiona ja sitten täällä on äänimerkki tai äänitorvi, eli töötti löytyy. Avain on mun mielestä Lynxessä tämmönen tosi kätevä, eli Polariksiin verrattuna niissähän on avain erikseen. Tuossa mittariston vieressä tyypillisesti ja tappunaru on sitten erikseen, jos sitä ylipäätään on. Mutta Lynxissä nämä on fiksusti yhdistetty samaan, niin erittäin hienoa. Katsotaan, sitten lähtee täältä käyntiin aika helposti. Noin. Pysyn vielä satulassa. Tässä on mun mielestä tosi siisti tää iso digitaalinen mittaristo ja sieltä löytyykin sit tommonen pieni säilytyslokero ja näemme, se on 12 voltin pistokekin, niin pystyy sitten kännykkää lataamaan. Oho, nyt mä sammutin kelka. En mä oikein tällaisesta osaa mitään kauheasti sanoa muuta kuin, että tällaisen mä vuokrasin, mä oon tällaisen vuorokauden ajanut ja tuntuu kyllä ihan tosi hyvältä. En mä tiedä, mä oon joku 100 kilsaa tällä päästellyt ja aivan viimeisen päälle peli kyllä. Tykkään kovasti. Mut lyhykäisyydessään tämmönen oli tää uusi Lynxi. Täytyy vähän tätä fiilistellä. Et katsotaan mitä tässäkin nyt tulee sitten. Jos joku päivä pitäisi ihan uusi kelkka ostaa, niin tää 600 moottori on kyllä ihan tosi hyvä. Mä en tiedä yhtään paljon tästä irtoa tehoa, mutta ainakin tarpeeksi. Ei täällä niinku jalkoihin jää. Vähän semmonen ehkä joka paikka höylä. Eilen ajettiin semmoista penkkiä Rukalta Kuusamoa, mikä oli tavallaan moottoritietä juuri lanattua, niin siinä ei ihan kauheasti ollut sellainen viihdettä tällä kelkalla, mutta tänään kun tähän ympärireitille Rukalle lähti, niin tässä on mukavaa tämmöstä pientä patikkoa, niin ei tuonakaan kylmä ja kelkka tykkää. Oikeastaan melkein kaikki elämäni kelkkakilometrit on tullut täällä Rukalla, Rukan maisemissa. Siinä mielessä alkaa olla jo pikkuhiljaa tuttua reittiä. Ties kuinka monta kymmentä kertaa mä oon ympäri reitinkin paukuttanut, mutta on tää aina vaan yhtä hauskaa. Tosiaan reitillä, kun saa sitä 60 ajalla, niin tuntuu, että koko ajan on se vähintään 60 lasissa. Että tää alustalta on kyllä niin mainio menemään, että vaikka pientä pattia, niin se ei juuri tunnu. No, kaavalämppäri melkein täysillä. Täällä tulee hiki tästä uusi. Esim. Moottoripyöräilyn verrattuna tää kelkkailu on kyllä aika paljon tavallaan haastavampaa. Mennään paikoitella aika kopeitakin ränniä, 60 ja puut lähellä ja reitellä kun vähän pattia joka suuntaan, niin tavallaan täytyy tuntea se kelkka, että miten se käyttäytyy. Sitten toisaan täällä meillä on pelillä kun päristelee täällä, niin ei tässä ole kyllä mitään sillä, että menee kyllä just sinne mennä kuski haluaa. Ei halusta se klappia ainakaan vielä tai muuta, niin ei ole sellaisia ongelmia. Tuntee ainakin elämänsä, kun puiden kasveessa täällä, niin laskee menemään pitkin maita ja mantuja. No, hyviä hommia. Mä oon siinä mielessä vähän ehkä tylsä kelkkailija, että mä vaan tykkään niinku ajaa, että aika harvoin tulee niinku itseksi ainakaan lähettyä menekään makkaranpaistoa tai muuta, että syö sitten kämpillä. Että tässäkin kun ei reppua selässä, niin mukava ajella ja päästellä menemään. Ihanaa leijonat, ihanaa. Kyllä tää on ihanaa tää kelkkailu. En mä tiedä näyttääks tää vaan videot miltään, koska GoPro on vähän ongelmallinen tässä kuvaustouhussa, koska kaikki näyttää ihan tasaiselta. Että pitäis melkein niinku erillisellä järkkärillä kuota sivusta, niin näkis, että miltä se 60 oikeesti reitillä näyttää. Normaalisti rukatunturi näkyis tossa vieressä, mutta se on aika usvan peitos. Eilen oli kaunis keli, mutta tänään on tällainen. Ja hei, moni varmaan kysyy, että Juhis, koska lähdet ajan umpista, niin täytyy kattella. Umpisen paikkoja ei Suomessa ihan kauheasti ole, mutta katsotaan nyt. Esimerkiksi osa posiolla, jos siellä kävis joskus helmi-maaliskuussa ajamassa. Katsotaan vaan, millä kelkaa sinne pitäisi lähteä, että kun se mun kelkka on niinku crossover, eli vähän välimalli, niin en tiedä mitä se umpis menee, mutta osaat oppis siinäkin pikkuhiljaa ajamaan. Tässä vaan pohdin, että kun tööttikin on nykyään pakollinen kelkassa, niin koskohan tulee sitten vilkut ja peilit ja muut himmelit.
30 pakkasen semmonen lämpökoppi olisi tähän kanssa ihan hyvä idea. Kauheita lynksi ylistystähän tää koko video varmaan oli polarismieheltä, mutta yksi parhaista kelkoista millä on ajanut. Pari vuotta sitten ajoin Lynx Xterrain RE, mikähän se oli, 900 turbo, niin se oli ihan mukava peli kans.